No moi taas kaikille, se on Kuopion poika täällä tästä mitä puhumassa asioista. Elikkä mä asun nyt Pieksämäellä suunnilleen 9 vuotta. Ja nyt mun elämässä alkaa sillänsä uusi sivu, elikkä mä muutan Kuopioon takaisin kotikonnuille. Siellä mulla on vanhat kaverit, sitten mulla on perhe lähempänä, harrastuksia löytyy ehkä vähän enemmän voi olla kuin täällä, kun täällä ei ole hirveästi ollut semmoista. Ja niin kuin, sen takia, miksi mä puhun nyt suomea, on se, koska suomi on mun äidinkieli. Tämän kielen mä osaan täydellisesti, mutta englantia mä en niin paljon hätlää, tai ruotsia tai mitään muutakaan näitä kieliä. Niin se ei tullut mitään. Okei, mä saan vähän enemmän näyttökertoja, mutta se ei kiinnosta, koska mä haluan nyt vain sen tehdä, että niin kuin itse tykkään tehdä suomeksi videoita ja nyt en enää englanniksi ainakaan monta videota tekemään. Että ei kai siinä. Mutta minä nyt ilmoittelen ja sitten kun mä muutan, niin mä näytän teille mun kämpän ja ei kai siinä. Kiitos kun katsoit videon. Moro!